pitäisi mennä nukkumaan omaan sänkyyn. Pitäisikö Taavi mennä omaan sänkyyn nyt nukkumaan? Kun se on isin paikka. Taavin sänky on tuolla toisessa huoneessa. Onko sulla nuo huono kuulo? Kyllä on kuulo mennyt huonoksi Taavilta. Onneksi henki vielä pihisee, mutta kuulo on kyllä mennyt. Pitäisikö Taavi mennä omaan sänkyyn nyt nukkumaan? Taavi, menetkö omaan sänkyyn nukkumaan? Menisikö Taavi nyt omaan sänkyyn nukkumaan? Hei. Taavi, menisikö omaan sänkyyn nukkumaan? Ei mitään kuule eikä tunne. Taavi, pitäisi nyt omaan sänkyyn nukkumaan nyt. Ei mitään vaikutusta. Hei, Taavi. Tämä pitää omaa sänkyä nyt nukkumaan. Hei. Kyllä on heikko kuulo. Nuori koiri ja kuulo mennyt. On se sääli. Hei Taavi. Sinun pitäisi mennä omaa sänkyä nukkumaan nyt. Väärä paikka.